Remo täällä ja tässä videossa tullaan katsomaan millaisella tiimillä mä lähden pelaamaan matkamestaruuteen kysymysmerkki sarjaa. Elikkä mä kasasin mun ekan kunnon tiimin, joka on niin sanotusti online-kelpoinen näin virallisesti. Ja mulla oli jo aika hyvin kaavailtuna se, että mitä pelaajaa mä sinne hyökkäykseen hankkisin. Ne maksoi semmoset 400 tonnia, mutta mulla oli kuitenkin niin paljon ylimääräistä rahaa, että mä tungin tonne pakistoon niinku ihan turhan kalliita äijä, niinku ihan vaan siksi, että siitä tulisi se 800 K, koska no nyt sattuu olemaan vaan rahaa niin paljon noista haastepaketeista sun muuta, niin katsotaan, että millainen tiimi tästä nyt sitten oikein tulikaan. Logo vaihdettu R sieltä, elikäs Artemi Panarin, Tyler Seguin, Connor McDavid, Pasternak, Backstrom, Gaudreau, McKinnon, Giroux, Kuznetsov ja tää pakisto, Doughty, Gonchar, Andrei Jack Rolston ja Scheifele Couture. Tää kolmas pakkipari kyllä kusee ihan huolella, mutta eipä siinä niin väliä. Nyt oli vaan pakko, koska TN, jotenka maalivahteena on Dubnyk ja sitten tämä toinen, niin eihän täällä nyt ole mitään merkitystä muuta kuin, että se on TN, niin kaivetaan täältä nyt joku jostain täältä kokoelman syövereistä. Jussi Markkanen siinä. No niin, nyt on TN:t päällä. Elikkä TN ainoa synergia, mikä on päällä, koska mä nyt halusin sen väkisin päälle sinne, koska +3 nopeus. Niin ja olihan mulla tosin tää nelosketjukin täällä Arvidsson, Bergeron, Draisaitteli. Vitsin, mä en tykkää tästä Draisaittelista tässä tiimissä kyllä niinku en yhtään. Sitten tää on niinku aivan kauheaa. Mutta kun en vaan keksi mitään muuta TN-jätkää sinne, siis ihan niinku rehellisesti sanottuna, niin mä voisin korvata tai jollain ihme... Katotaas tosta VL Venäjä, jollain Namestnikovilla vaikka, no niin, siinä, noin. Tääkin näyttää jo paljon paremmalta. Kunto on 6 pykälää parempi ja vaikka nyt, en mä nyt sitä kunnosta nyt niin paljon enää välitä, mutta siis oikeesti Draisaitl on... Siis aivan brutaali kunto. Tää nyt ois sentään vähän nopeempi tää Namesti. Mitä jos mä vaan jättäisin sen tohon nyt sitten? Ihan oikeesti. Ärsyttää se Draisaitl tuolla, kun se on niin hidas ja huono. Mut kun TN, pakko olla. Jotenka, jos katsotaan näitä pelaajia nyt vähän tarkemmin tässä, niin... Mä ostin aika monta pelaajaa, mutta osa oli jo mulla ennestään, niin kuin McDavid, palavan käyttäjän bonuspaketista. Ilmaiset 170 tonnia siitä. Sitten David Pasternak lahjoituksena Juha Kinnuseiden kakkoselta striimissä. Sitten Kuznetsovi noista 3 tähden HUT-haaste palkintopaketeista tuli. Ja Markkanen Untredable. Ja kaikki loput pelaajat, niin niiden hinnat mitä mä maksoin, niin näkyvät nyt sitten tossa hyökkäjien osalta. Eli sieltä huomataan, että Seguin oli näistä kallein nyt sitten. Ykkössentteri. Halusin jonkun, joka on hyvä, mutta sentään osaa aloittaa, mutta ei liian kallis. Aloitukset 81. Kakkosentteri Backstromilla aloitukset 83. Kolmosentteri Giroulla aloitukset 87. Ja sitten Bergeron 90. Bergeronkin täällä oikeastaan vaan aloitusten takia, mutta on sillä muutenkin ihan ok statsit. En lähde kieltämään sitä. Tosiaankin Arvidsson, Namestnikov tai Draisaitl sitten sekä... Couture on täällä ihan vaan ton TN-synergian takia. Muuten mä sain jotain ihan järkeviäkin TN-äijää tungettua tänne niinku Backstrom, mikä on varmaan yllättävän suosittu nyt tänä vuonna vihdoinkin. Kun katsotaan näitten pakkien hinnat, niin tästä kyllä näkyy siis, kun mä kaavailin ton hyökkäyksen niin hyvin etukäteen, että mulla ei ole pakistoa jäänyt mitään, niin sit mä vaan otin sieltä jotkut 4 kovaa äijää, jotka on kaikki ylihintaisia. No mun mielestä Gonchar ei oo kyllä ylihintainen, mutta... Eikä Rolstoni, mutta okei. On nämä kaikki aika hyviä. Andrei Jack on ylihintainen, koska kaikki herrat on vähän ylihintaisia tällä hetkellä suhteessa muihin. Ihan mun mielestä. Mutta muuten niin ihan ok. Ja sitten jos te taas mietitte siellä, taas joku kyselee siellä, että miksi Remo laittaa pakkeja hyökkääjiksi? Vastaus on, kun minä en välitä. Mä katson niitten statseja, en pelipaikkaa. Ja se on vaan fakta, että suurimmalla osalla pakeista niin on vähän huonommat statsit niinku näin yleismaallisesti katsottuna kuin hyökkäillä. Ja sen takia niinku miettikää nyt vaikka jotain viivavetoja. Lähtisikö se jollain ihme tusinapakilla, jolla on 80
lämärin tarkkuus yhtä hyvin kuin sitten näillä Scheifelillä. 88 lämärin tarkkuus, Rolston 91, Enrichok 90, Gonchar 90. Ja sitten kattokaa, nyt tää Dauti on täällä jossain 83, se on ihan hävytöntä. Elikkä on aika poikkeuksellista, jos vertaa viime vuosia NHL 15, 16 ja 17, niin mä tein alussa sen tosi halvan teambuildin, mikä oli niinku NHL 15 oli 50 tonnia, NHL 16 oli 30 tonnia, NHL 17 se oli niinku alle joku tietty kokonaisuusraja, sillä otin niitä pelaajatiimiä. Mut sit tänä vuonna 800 tonnin teambuildi, tai itse asiassa nää pelaajat maksoi yhteensä, tai mikä näiden arvo on yhteensä, niin lähentelee 840 tonnia tänään. Siis juuri nimenomaan tänään. Ai niin joo, Dubnyk maksoi 800 coinsia, hihu. Okei, tää video oli tosi niinku half-ass, kuten ymmärrätte. Mutta mä vihdoin tajusin sen, miten tehdä tosi mainstreamia videoita, elikkä lyhyet videot ja sitten, no vitsi, tää on oikeesti varmaan laiskin video, mitä mä oon ikinä tehnyt. Anteeksi kaikille tästä huikeasta laadusta. Sentään nää pelaajat näyttää, jotkut näistä näyttää hyvältä. Annetaan sen puolesta sitten vähän armoa. Okei, en mä näin laiskaa, katsotaas vähän tarkemmin. Artemi Panarin. No kattokaa nyt noita offensiivisia siis tässä. 90 nopeus, siis juu, Seigin. No kattokaa nyt noita offensiivisia statseja. 81 aloitukset, 90 nopeus, juu. Connor McDavid, okei, mun ei tarvitse sanoa tästä mitään. Nopein peruskortti. Itse asiassa Masters-setti hero pelaajan jälkeen. Nopein pelaaja vieläkin hutissa, 95 nopeus. Pasternak, no niin, se on raitti. Se nostaa se osakkeita vielä siitä entisestään, muutenkin hyvä. Backstrom oli niinku itsestäänselvyys, silloin TN. Kadrer, sairaan nopea. Aika pieni, mut käy. McKinnon on yllättävän hyvä 85-seksi noilla offensiivisilla statseillään. Giroux, no juu, 90 nopeus, 87 aloitukset, hullut offensiiviset statsit ja kokonaisuus vaan 86, mitä ihmettä. Tää on ihan hullu jätkä, vain Philadelphiasta, yksin oikeudella. Ja sit tää Kuznetsov on niin hyvä, koska sille ei madallettu statsia yhtään huttiin niinku monilla muilla pelaajilla. Esimerkiksi kaikille HP-pelaajille hutissa pistettiin niinku pelkästään oletuksena -3 kaikki statsit ja stats it, ne ei koskenut niihin muuten, kun ne ei jaksanut. Arvitson TN, Bergeron aloitukset, ja tänä vuonna Bergeron on niinku suhteessa ihan ok nopeekin jostain ihmeen kumman syystä. Ja sitten tää 12 hyökkäin, että on mitä on. Se on mitä on. Mä korvaan tän kyllä ihan varmasti jossain vaiheessa sitten sen sarjan edetessä. Ja sitten tää Dauti. Dauti on siitä harvinainen, että sen statsit on itse asiassa paremmat hutissa kuin mitä huti ulkopuolella. Jotenkin käsittämättömästi. Gonchar, siis kattokaa nyt näitä statseja. 94 nopeus pakilla. Siis mä ajattelin alun perin pistää, että hyökkääks, mutta no niin, antaa olla pakkina nyt kuitenkin tällä kertaa. Andrejak, hirveen kokoinen äijä. 87 nopeuskin on ihan semi hyvä ton kokoiselle jätkälle. Ja noi muut statsit nyt, no, ne kertoo sitä omaa juttuaan siellä. Ne laski jostain syystä sen aloituksia. No vaan 75 tänä vuonna, mitään kummaa. Rolston 92 nopeus. Pituutta ihan, no, riittävästi. Ja suhteellisen halpa niinku 90 kokonaisuus äijäks. Menkääs hakemaan tää Rolstonin pois. Täällä on hyvä hintalaatusuhte. Scheifele on hyvä pakkina. Se on iso, se on raitti, se on nopee. Siis, okei. Saattaa olla puolustustiedosuus vaan 88, mut hyvä on. Ja Couture TN. No niin, nyt ne on käyty läpi. Hyvä, hyvä. Ja miksi Dubnyk? Koska se on pisin TN-maalivahti. Itse asiassa se on kai paras TN-maalivahti muutenkin. Tää on niinku ihan ylikäytetty tää Dubnyk tänä vuonna, mutta ei sillä mitään. En välitä. Ja valmentaja, no arvaatteko mikä mahtaa olla? Juu, Davidsoni. Katsotaas vielä nää ylivoimat. Nää näyttää ihan samalta kuin noin muutkin kentälliset, paitsi että Namestnikovia ei näy kyllä missään, koska se oli alun perin Draisaitl, mä en uskaltanut laittaa sitä yhtään mihinkään tässä tiimissä. Okei, okay. No niin. Nyt mä voin vielä laittaa tämän markkasen pois, niin kukaan ei näe mun tiimiä vieläkään. Vaude. Raakaversion nauhoitus 12,5 minuuttia. Olen ylpeä itsestäni. Heippa, loppaus.